silosia poikia vaan. Onhan allakassa määrätty, että huomenna päivä on uusi. Kato Stiigi, just tällaisia iltoja varten mä oon kaivannut tämän postimerkkikirjaa, kun olen 78 vuonna alkanut keräilemään näitä merkkejä. Kato, siinä on suomalaisia merkkejä. Entinen residentti J.K. Paasikivi. Sibelius. Se on Jan Sibelius. Ja kato, tossa on Porkkalan torni. Ja tossa on Kalevi Hämäläinen hiihtäjä Salpausselän kisoista vuodelta 1958. Tossa on sitten ranskalaisia merkkejä. Bonjour! Tossa on Hollanti, Niederlandeja, tuossa on Sekkoslovakia ja... Tiedätkö, kuka tämä on? Se on Amerikan ensimmäinen residentti Uasiston. Tässä on sitten Englannin Elisabetti tuossa noin ja tässä on sitten saksalaisia merkkejä. Muista sitten Stiigi kesällä, kun mennään sinne Saksan maalle, niin kun meillä tulee nälkä, niin meidän ei tarvitse sanoa mitään muuta kuin Ich habe Hunger, niin myös saadaan ruokaa. Minkälainen homma? No ei tässä nyt mitään ihmeempää. Yöpuulle menossa. Hyvä homma, Stigi on varmaan mestoon. Pistähän kaiutin päälle. Otahan pikku hetki. Mulla on hyviä huonoja uutisia. Huono teka. Rahat on loppu. Mut siitä päästiinkin niin hyviä uutisia. Sitä olisi taas tulos. Tossa on yksi ulkomaalainen elintarvikejätti, joka haluaisi teidät niitten mainoksiin. Ja... Neuvottelut on nyt oikeastaan neuvoteltu, et... Just tuli palaverista edelleenkin tässä prigi päällä. Huomenna pitäisi kuvaa eka mainos. Ja kun aivan saatana hyvä manageri on, niin sai sovittu, että kuvataan teidän musavideot siihen samaan syssyyn. Homma varmaan ihan selvä. Mikä firma? Mitä me mainostetaan? Mä en jaksa nyt selitellä. Mun viiksit juoksee mun suuhun ja suuta kuivaa. Pojat kohta tulee Drakmo ja Peseto joka vitu rööristä ja akkunasta. Kannattaa jo alkaa miettiä minkä akkuna jättää auki ja minkä ei. Nyt käytte pesee leikone ja painutte pehkuihin. Huomenna on aikainen herätys. Hei kundi, sähän lupasit tarjoamaan drinksun, kun mä äsken lainasin sulle mun puhelinta. Mä ottaisin... Sex on the Beachin. Haista sinä, Tommi Läntinen, vittu! Kulli, sen mä laitan ineen kulli. Meillä on anaalibileet kulli. Palet puskee hikee kulli, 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 kulli. Sen mä laitan ineen kulli. Meillä on anaalibileet kulli. Palet puskee hikee kulli, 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 kulli. Kulli ja neiti avasi suunsa kulli. Se sano Edu anna mulle kulli. Ja Eduhan antaa kulli, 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 kulli. Edu on lentäjän koira ja ihan sama, mutta silti gettostara. Ei jaksa pusittu punkkaa lusi, niin saat kulli, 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 kulli. Neiti, ota pois ne paskapussit, niin mahuta kuten Seinäjoen mailla jussit. Entä sätä, snorta vähän spägää, niin saat kulli, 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 jekku. Se meni nenästäsi sinne sun reppu. Ja sitä Edu haluis hivel harmi. Et sun äänes on niin kimee, mut ei hädis. Mä oon sen verran spägis pihvin. Kautta tulin ja poltin spliffin. Johani pullosta silmäni iskin. Ja niinku turkulainen sanois, se olit sä iso perseinen friikki. Punapäätä biitti on lupi, lupi, lupi. Lupi, lupi, lupi. Lupi, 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 lupi. Kulli, tytöille jotka vetäis pägää kulli. Sori mulla vai ota räkää kulli. Sitä hoidetaan ei siis hätää kulli, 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 kulli. Homoaktisensaatio kulli. Tässä on Edu hellä penetraatio kulli. Ja sitä tytötkin vaatio kulli, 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 kulli. Se ei oo huono asia kulli. Tulee kun neiti avaa rasian kulli. Nyt on aika olla tuhmii kulli, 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 kulli. Ei hätä, se on normaali kulli. Mun kanssa ei teeskennellä orgasmi kulli. Tuu visitille torppani kulli, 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 kulli. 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 Kulli, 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 kulli. Meni vettä korvaa.
Ruikul, ruikul, ruikul. Ruikul, ruikul, ruikul. Ruikul, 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 kange sinep. Atleetlik ruikul kange sinep. Se on värske. Edu jos tiigi rängas trennikus kaasa.